Tervetuloa AdFarm-koulutukseen. Mun nimi on Sanni Ylipuntari ja Maija Ralla, Lounais-Suomen asiakkuuspäällikkönä, tai toimin asiakkuuspäällikkönä Varsinais-Suomen, Satakunnan ja Pirkanmaan alueella. Muutama asia voisi sanoa tästä koulutuksesta, eli koulutus tallennetaan ja sitten tallenne siirtyy sinne samaan linkkiin, mistä te pääsitte tänäänkin tähän linjoille. Niin pääsette sitten myöhemmin myös, että jos tulee mieleen joku, että haluatte tarkistaa tai muuten vaan katsoa uudestaan, niin klikkaatte vaan samaa linkkiä kuin mitä klikkasitte nyt, kun tulitte tähän tilaisuuteen tänään. Ja kysymyksiä. Täällä on paikalla asiantuntijoita. AdFarmista Stefan Dahlvik ja sitten on eri levittimien edustajia, joten kysykää ihmeessä, nyt on hyvä tilaisuus siihen, niin kysymykset saa esittää chat-osioon. Riippuu vähän, että millä laitteella olette. Jos olette pöytätietokoneella, niin kysymysosio taitaa olla jommallakummalla sivulla. Ja jos olette puhelimella, niin löytyy sieltä alhaalta sitten se chat-osio, niin kysykää sinne. Kysymykset puretaan sitten yhteisesti tämän koulutusosion loppupuolella. Myös voi olla, että voidaan myös koittaa vastailla niihin esityksen aikana, mutta ajatus on lähtökohtaisesti siellä lopussa purkaa kysymykset. Hyvä, mutta mennäänpäs eteenpäin, eli mitä tänään käydään läpi. Ja tämä koko oikeastaan koulutus pohjautuu siihen, että tässä uudessa hankapissa on ympäristökorvauksen vaadituissa toimenpiteissä on 7 semmoista vapaa-valintaista toimenpidettä, josta niin kun tulee 2 aina viljelijä valita vuosittain. Paitsi sitten, jos on tietty monivuotiset toimit valitsee, niin sitten ei tietenkään. Mutta 2 tulisi näistä valita vuosittain. Ja 1 niistä 7 vapaa-valintaisesta kohdasta on täsmäviljelymenetelmien edistäminen. Ja se antaa meille oikeastaan pohjan tälle päivälle. Eli meillä on Anders Wiksten NSL:stä kertomassa, että millä täsmäviljelytoimilla täytän uuden ympäristökorvauksen ehdot. Ja sitten seuraavaksi Stefan Dahlvik Jaralta kertoo, että miten sitten Jaran AdFarm-sovellus olisi tähän täsmäviljelytoimien tai menetelmiin käytettävissä. Ja sitten lisäksi me ollaan saatu eri lannoitelevittimien edustajia paikalle, eli hankkijalta Tommi Tervo kertoo Amazonen, että miten Jaran AdFarmissa tehdyt levityskartat siirretään levittimelle, Amazonen levittimelle. Sitten siellä on Lätmänen Agrolta Petteri Koskenniemi, Bookballe levittimestä kertoo, ja sitten Agritekiltä Ville Mussalo Wernerlandin levittimestä meille opastaa, että miten käytännössä sitten ne kartat siirretään sinne levittimelle. Ja lopuksi vielä Stefan tulee kertomaan meille AdFarmin muista ominaisuudesta, mitkä on teille viljelijöille käytössä. Mutta pidemmittä puhetta, päästetään Anders lauteille niin sanotusti. Ole hyvä, Anders. Joo, kiitoksia ja hyvää päivää kaikille. Eli mä oon Anders Wiksten tuolta Nylandsvenska Lantbrukselskapista NSL:ltä ja toimin kasvinviljelyneuvojana siellä. Ja tässä vähän lyhyesti ajattelin käydä läpi just näitä eri täsmäviljelytoimenpiteitä tässä ympäristökorvauksessa ja uudessa CAP-ohjelmassa ja mitä niin kuin vaaditaan, että täyttää näitä eri vaihtoehtoja. Eli kuten Sanni jo aikaisemmin mainitsi, niin tässä niin uudessa CAP-ohjelmassa niin ympäristökorvaukseen sisältyy tämmöistä 7 vapaa-valinta tilakohtaista toimenpidettä, joista 2 pitää vuosittain suorittaa tilalla. Ja näitä pystyy vuosittain myöskin niin kuin vaihtaa, ettei ole pakko olla joka vuosi samoja toimenpiteitä. Ja näistä täsmäviljelymenetelmät ovat yksi näistä vaihtoehdoista. Ja silloin niin kuin saadaan se 45 euroa hehtaarilta niin kuin viljakasveilta koko sitoutumisalalta, ja puutarhakasveilta saadaan 113 euroa, minne esimerkiksi kumina lukeutuu. Ja jos just lähdetään vähän katsomaan eri vaihtoehtoja läpi, niin ensimmäinen tämmöinen kuin tuotantopanosten paikkakohtaisen sijoittamisen ja levittämisen mahdollistava automatiikka, joka perustuu paikkakohtaiseen kuvantamiseen. Eli käytännössä levitetään niin kuin lannutuskarttaa käyttäen tai kasvusensoria käyttäen. Ja tässä pitää muistaa, että se pitää olla niin kuin automaattinen määrän säätö, eli toisin sanoen se ei riitä valitettavasti se, että meillä on AdFarmissa luotu tämä lannutuskartta ja itse säädetään sitä levittimen levitysmäärää, vaan se määrän säätö pitää tapahtua automaattisesti. Ja tästä niin kuin levityksestä pitää olla tuloste saatavilla, eli pystytään todistamaan, että ollaan käytetty tätä niin kuin
lannotuskarttaa tai kasvusensoria siinä levityksessä. Ja tässä on myös urakoitsijan käyttö on sallittua, eli myöskin se, että meillä on joku urakoitsija tulee levittämään vaikka just AdFarm-apua käyttäjältä kasvusensorilla, niin se kelpaa myöskin tähän toimenpiteeseen. No, jos ihan käytännössä mietitään, mitä tämä sitten vaatii. Tarvitaan se levitin, missä tämä määrän säätö automatiikka. Eli se pystyy niin kuin koko ajan niin kuin säätämään se levitysmäärää tämmöisen niin kuin lannotuskartan perusteella. Ja koska tämä perustuu paikkatietoon, niin tarvitaan GPS-ohjaan, joka pystyy niin kuin säätämään tätä niin kuin levitysmäärää tällä niin kuin lannotelevittäjälle tai niin kuin koneelle. Ja me tarvitaan se ennaltaluutun tehtävätiedosto, eli AdFarm-luutun levityskartta. Ja jos kasvustosensori käyttää taas, niin sehän niin kuin reaaliajassa lukee niin kuin tämän kasvuston biomassan ja sen perusteella niin kuin säätää levitysmäärä, eli silloin ei tarvita levityskarttaa niin kuin ennakkoon luoda. Ja sitten toinen vaihtoehto niin on kasvisuoleruiskunta ja lannoitelevittimme paikkatietoon perustuva lohkoautomatiikka. Eli toisin sanoen niin kuin automaattisesti niin kuin se avaa ja sulkee lohkoja ja silleen niin kuin, ei tule päällekkäin sitä levitystä vaikka just kasvisuoleaineilla tai lannoitteilla. Ja niin kuin se on, niin kuin se, siihen tarvitaan myöskin se työlaite, missä on se määränsäätövalmius. Ja tässä myöskin se perustuu siihen paikkatietoon, eli tarvitaan se GPS-ohjain, joka niin kuin osaa niin kuin avata ja sulkea niin kuin lohkoja aina sillä, kun tullaan niin kuin kiilaan tai niin kuin tulee päällekkäistä niin kuin levitystä. Ja kuten aikaisemmaskin, tässä myöskin urakoitsijan käyttö on sallittu, mutta tässä ei tarvita tulostetta siitä niin kuin tehdystä työstä, vaan riittää, että kuljetaan vaikka lohkokirjan pitoon, että ollaan ruiskutettu lohkoautomatiikalla tai levitetty lohkoautomatiikalla. Sitten kolmas tämmöinen vaihtoehto, niin se on optiikkaa hyödyntävä harahdikkakasvien mekaanisessa torjunnassa. Eli toisin sanoen kameraohjattu tämmöinen riviväliharaa. Ja siinä idea on, että se automaattisesti siirtää sitä riviväliharaa ja silleen, että se pitää sen kylvyrivien välissä ja silloin mekaanisesti torjuu näitä eri rikkakasveja. Ja kuten aikaisemmissa vaihtoehtoissa, tässäkin urakoitsijan käyttö on sallittu. Sitten meillä on tämä paikkatietoon perustuva leikkuupuimuri tai silppurin satotason mittaus, eli käytännössä satokartoitus. Ja tässä niin se, niin paikkakohtaisesti se kertoo, että se tallentaa niin sen sadon määrän ja kosteuden. Ja tässä voi olla hyvä muistaa se, että joissakin puimureista löytyy tämmöinen niin satomittaus, se hetkellisesti kertoo, että paljonko tällä hetkellä on niin korjattu hehtaarisato tai paljonko tuli koko lohkolta, mutta se ei sitten valitettavasti riitä tähän toimenpiteeseen, vaan se pitää olla semmoinen, että se paikkakohtaisesti kertoo, että paljonko tuli missäkin kohtaa lohkoa mikäkin sato. Ja kuten tämän lannoittelevittimen ja näiden sensorien kanssa, tässä pitää myös olla se tuloste, jolla pystyy todistamaan, että ollaan käytetty sen satokartusta, eli toisaalta satokartta tarvitaan siihen. Ja myöskin tässä on se urakoitsijan käyttö sallittu. Ja sitten se viimeinen vaihtoehto, eli kun aktiiviviljelijä on traktori tai työkone, joka on, tässä on aika pitkä teksti, mutta näin se oikeasti lakitekstissä lukee, että se on varustettu vähintään sellaisella ajoautomatiikalla, joka valitsee ja säilyttää ajolinjan ilman kuljettajaa, eli käytännössä meillä on automaattiohjaus käytössä. Ja kun automaattiohjauksia miettii, niin löytyy monta eri vaihtoehtoa eri ominaisuuksilla eri laitevalmistajilta. Ja se on periaatteessa voi olla joko tehdas tai jälkiasennettu. Ja tässä voi olla hyvä nyt muistaa se, että kaikissa muissa näissä toimenpiteissä niin oli urakoitsijan käyttö sallittu, mutta tässä tuen saajalla pitää itse olla käytössä tämä automaattiohjaus. Eli se, että sulla on urakoitsija, joka suorittaa jotakin työtä automaattiohjauksella, se ei valitettavasti ei riitä, että täytetään tämä täsmäviljelymenetelmän ehto. Tässä oli 5 eri vaihtoehtoa. Ja riittää, että on se yksi niin kuin tämmöinen menetelmä käytössä tilalla, jolla on täytetty yksi näistä valinnaisista tilakohtaisista toimenpiteistä. Eli esimerkiksi se, että meillä on se lannotelevitin, jolla on tehty AdFarmilla tämä lannotuskartta, ja levitetään sen perusteella, niin silloin täytetään niin kuin tämä yksi näistä niin kuin tilakohtaisista tämmöisistä ehdoista. Että tässä oli niin kuin lyhkäisyydessään nämä eri vaihtoehdot. Kiitos Anders. Oli tosi selkeä esitys. Mun piti kysyä vielä että tarkemmin siitä, että mitä kaikkea mä nyt niin kun, että lannoituksen puolelta, täsmälannoituspuolelta, mitä kaikkea mä tarviin, mutta se nyt tuli aika selvästi vielä lopussa, mutta kerro mulle, että mitä kaikkea mä tarviin nyt, että mä tämän lannoitustoimenpiteellä täytän tämän ympäristökorvauksen vaatimukset. Eli käytännössä tarvitset lannoitelevittimen, jossa on määränsäätövalmius, ja koska se
Eli kun puhutaan vaasta, niin se ei yksittäin ei ole mikään. Ei vaaka itsessään ei tarkoita, että siinä on määränsäätövalmius. Että löytyy myös levittiä, missä ei ole vaakaa, mutta on se määränsäätövalmius siinä niin levittimessä. Sitten kun tähän perustuu paikkatieto, eli pitää tietää, missä ollaan ja paljonko levitetään siihen kohtaan, ja tarvitaan tämä GPS-ohjaaja tai GPS-laitteisto. Joo. Ja sitten myöskin tarvitaan itse lannoituskartta AdFarmilla tehty, eli luodaan, että paljonko levitetään, mihin kohtaan lohkoa. Joo. Että oikeastaan nämä kolme asiaa, mitä tarvitaan tähän. Joo. Ja sitten muistiinpanoihin riittää se AdFarmissa saatu PDF siitä levityskartasta. Tässä oikeastaan tarvitaan se tulos, eli pitää myös niin todistaa, että ollaan käytetty AdFarmiin niin levityksellä, eli levitetty lannoituskartalla. Okei, kiitos. Joo. Ja sitten mä vietin vielä yhtä asiaa, eli onko siitä kohtaa sanottu siinä täsmäviljelytoimien edistämisessä, että millä prosenttiosuudella viljelyalasta tätä tulisi harjoittaa, tätä täsmäviljelyä vai? Eli näissä ehdossa ei ole mainittu mitään niin kuin vähimmäis niin kuin pinta-alaa tälle toimenpiteelle. Okei. Tarkennetaanko sitä vielä vai onko se nyt tämänhetkinen lausunto ollut? No tämänhetkinen lausunto on, että ei niin kuin mitään. Toki se voi olla, että se muuttuu, mutta tämän hetken tietojen mukaan niin ei ole mitään vähimmäispinta-alaa. Okei. Kiitos. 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 Sitten me siirrytään seuraavaan osioon, eli mä päästän kollegani Stefan Dalvikin lauteille, ja Stefan kertoo meille nyt vähän tarkemmin sit AdFarmista. Ole hyvä, Stefan. Kiitoksia. Tosiaan Dalvik Stefan on nimi ja Jaran edustajana, ja mä käyn nyt läpi hyvin helposti, että miten tätä AdFarmia käytetään, eli käyttöönotto, rekisteröityminen, miten tehdään, luodaan lohkoja sinne AdFarmiin ja myöskin sitten miten tehdään levityskartta. Eli kuten Anders tässä aikaisemmin selitti, että mitkä on ne minimivaatimukset, niin mä käyn alkuosiossa myöskin samat minimivaatimukset läpi. Ensinnäkin, mikäli ei ole AdFarm-tiliä vielä, niin sen voi käydä rekisteröitymässä at.farm/fi. Ja ylhäältä oikealta löytyy rekisteröintinappi. Siitä painamalla saadaan antaa tiedot, nimet, sukunimet ja sähköpostiosoitteet ja salasanat. Ja päästään sitten valitsemaan, millä roolilla olemme tilillä. Eli ollaanko neuvojina tai viljelijänä. Ja valitkaa tästä viljelijärooli. Sen jälkeen tulee sähköpostiin vahvistusviesti, käykää kuittaamassa, että on oikea henkilö, joka on kirjautunut, niin pääsee jo kirjautumaan tänne AdFarmiin. Seuraava osio on periaatteessa sitten jo peltojen luonti. Ja tähän löytyy nyt kaksi mahdollisuutta, että voidaan käydä merkitsemässä manuaalisesti, mitkä lohkot käytetään tai halutaan ottaa käyttöön, tai sitten viedään kaikki tiedostot, vaikka esimerkiksi vipupalvelusta, eli peltojen rajat tuodaan kaikki kerralla. Aloitetaan tällä manuaalisella tavalla. Lisätään pelto, ja täältä tosiaan voidaan zoomata tuota karttaa ja hakea sillä tavalla, että mitä lohkoa halutaan tarkistaa ja ottaa käyttöön. Tai sitten kirjoitetaan lähiosoite tuonne osoiteriville, jolloin saadaan sitten päästään paljon lähemmäs sitä lohkoa. Ja sitten se lataa lohkotiedot zip-tiedostona, eli shape-tiedostona, niin se tulee tuossa myöhemmässä vaiheessa. Kun zoomataan tai kirjoitetaan tuon lähiosoitteella, haetaan se lohko, niin riittää, että klikkauksella lohkon keskeltä niin saadaan automaattisesti rajat näkyviin. Mikäli on tullut muutoksia tai ei haluta koko lohkoa näkyviin, niin voidaan muokata tätä näkymää, tuota muokkaa ulkoreunat näppäimellä, niin voidaan sitten manuaalisesti säätää tuota lohkon kokoa ja raja-arvoja. Sitten tallennetaan rajat, jolloin on hyvin tärkeää, että annetaan kasviluokka, eli mikä kasvi juuri tänä vuonna siellä kasvaa, ja totta kai pellolle nimi, jotta löydetään se sitten listalta. Ja jos ensi vuonna sama lohko halutaan käyttää ja siellä vaihtuu kasvi, niin käykää vaihtamassa tuo kasviluokka tosiaan, jolloin tämä algoritmi toimii juuri kyseisen kasvin mukaisesti. Tallennetaan pelto ja meillä on nämä raja-arvot jo näkyvissä. Ja nämä on listattu, eli siellä on
kasvikohtaisesti ja kaikki lohko. Täällä nyt on vain yksi tällä hetkellä, eli syysvehnä. Ja voidaan sitten lisätä pelto tuolta plusnapin takaa. Seuraava vaihe, mikäli halutaan, ei haluta käsin tehdä näitä, on aikaa vievä ja jos meillä on paljon lohkoja, niin suosittelen lämpimästi, että ladataan ne peltorajat vipupalvelusta. Ja jälleen kerran plusnapin takaa lisää pelto ja lataa shape-tiedosto. Nyt sitten mennään omaan vipupalveluun, kirjaudutaan sinne omalle maatilalle, sieltä haetaan maatila ja minkä vuoden lohkotiedot halutaan hakea. Eli siellä on sitten vuosittain kaikki tallennettu. Ja tuosta ruudun keskikohdasta löytyy tämä lataa zip-tiedosto, eli lataa omat lohkot tiedostoon, se on zip-tiedosto valmiina, jolloin saadaan koko tilan kyseiset lohkot zip-tiedostona raja-arvot tallennettua omalle tietokoneelle. Siirrytään omalle tietokoneelle, haetaan tämä lohkot, joka tosiaan on zip-muotoinen, avataan tämä ja sieltä löytyy sitten lohkot, kansio. Ja sen alta löytyy kansio, missä on kasvulohkoja ja peruslohkoja tiedostoja. Ja nyt on tärkeää, että poistetaan joko nämä kasvulohkotiedostot, siellä on 4 kappaletta, tai sitten nämä peruslohkot, riippuen mitä haluaa käyttää. Mikäli näitä ei poista jompaa kumpaa, niin nämä kartat ovat päällekkäisiä, eli siellä tulee tuplakartat. Joten suosittelen, että poistaa joko kasvulohkot tai peruslohkot suoraan tältä tiedostolta pois. Tässä poistetaan nämä kasvulohkot, eli jätetään nämä peruslohkot, 4 tiedostoa tuonne zip-tiedostoon, ja tämä zip-tiedosto raahataan tai haetaan tuonne valitse tiedoston napin takaa. Silloin peltoja ladataan palvelimelle, ja kun lataus onnistui, näkyy, että kuinka monta lohkoa on lisätty, ja hehtaarimäärä, ja ne sitten näkyy myöskin täällä peltolohkojen listauksessa. Ja nämä on kaikki nyt sitten, että kasvia ei ole vielä valittu, eli nämä tulee peruslohko 1, 2, 3, 4 nimellä tuonne näkyviin. Ja jokainen lohko täytyy vielä kertaalleen avata ja valita sieltä tämä kasviluokka, eli mitä siellä tänä vuonna kasvaa, ja sitten myöskin tuo nimi. Ja sitten tallennetaan pelto, jolloin saadaan tuo lista täydennettyä tuonne vasemmalle puolelle. Täällä on kasveittain, siellä nyt on kaura, kotilohko löytyy tuolta puolesta välistä, ja sitten yläpuolella on vielä nämä lohkot, millekä ei ole kasvia vielä valittu. Eli ne pitää yksitellen käydä avaamassa, valitaan sieltä se kasvi, annetaan nimi ja tallennetaan, jolloin ne on käytössä. Yes. Sitten levityskartan tekoon. Kun me ollaan nyt luotu nämä lohkot, niin päästään heti sen jälkeen tekemään näitä levityskarttoja. Ja tässä on tuota tämmöinen ohje, miten se toimii. Eli mennään tuonne pellotosioon, valitaan mille lohkolle halutaan se levityskartta tehtäväksi ja saadaan heti tuo biomassakartta tuonne näkyviin. Ja oikealla alapalkissa on kaikki nämä onnistuneet satelliittikuvaukset. Ja näitä löytyy nyt sitten 2-3-4 vuotta taatepäin myöskin, eli scrollaamalla tuota kuvaa tuonne vasemmalle, niin saadaan vanhempiakin kuvia käyttöön. Mutta viljojen lisälannotuksissa suositellaan, että käytetään tuoreinta kuvaa, eli uusin kuva, missä on biomassaa mahdollisimman paljon. Ja sitten painetaan tätä hankisuositus ja sieltä valitaan täsmälannoitus, jolloin päästään valitsemaan, minkä kartan perusteella tehdään tämä täsmälannoituskartta ja sitten valitaan myöskin kasvuaste. Syysvehnällä täällä on 4 eri vaihtoehtoa ja valitaan tämä lippulehtivaihe nyt sitten. Ja syysvehnälle on mahdollista myöskin määrätä, minkä strategian mukaan halutaan se lannoitus tekevän. Eli mennäänkö tasoittamaan kasvustoa, tämä on niin sanotusti Robin Hood-menetelmä, otetaan hyviltä kohdilta, sieltä vähennetään ja sitten huonommat kohdat lisätään lannoitusta. Tai sitten tämä niin sanotusti valkuaisen nosto,
jolloin boostataan sitä hyvää kasvustoa, lisätään lannoitetta sinne ja huonompiin kasvustoihin vähennetään sieltä. Tämä tasoitus on se yleisin ja käytetään sitä tässä esimerkissä. Tämän jälkeen päästään jo antamaan tavoitetypen määrää, ja tämä tavoitetypen määrä on se lannoitemäärä tai typpimäärä, mitä keskimäärin koko lohkolle tulee. Jos me laitetaan 40, niin keskimäärin koko lohkolle tulee 40, eikä se siitä ylity. Alarajaksi mahdollisimman pieni luku ja ylärajaksi esimerkiksi tämä 70 tai isompi, mutta nämä raja-arvot eivät tarkoita sitä, että AdFarmi pakottaisi sinne alas tai ylös, vaan ne ovat tosiaan raja-arvot, minkä sisällä halutaan toimia. Mutta suosittelen, että antakaa mahdollisimman iso, laaja alue tälle, jotta se AdFarmi pystyy työskentelemään sen sisällä. Valitaan lannoite, ja toi lannoiten typpien prosentti tulee automaattisesti, mikäli listassa on kyseinen lannoite. Ja jos teillä on tällainen N-testeri käytössä, ja olette käynyt fyysisesti mittaamassa lohkolla kasvustoa, niin tämä N-tester-tulos löytyy tämän sinisen napin takaa, eli tuolla on kaikki ne onnistuneet kuvaukset kyseiselle lohkolle, onnistuneet mittaukset kyseiselle lohkolle, ja niitä voi käyttää sieltä sitten, mikäli tällainen testeri on käytössä. Mutta jos ei ole, niin käytetään oman maun mukaan, tässä esimerkiksi 40 kiloa. Ja sitten mennään luomaan täsmälannoituskarttaa. Seuraavaksi voidaan valita, halutaanko käyttää niin sanotusti rasterikarttaa tai vyöhykekarttaa. Rasterikartta tarkoittaa, että jokainen täplä on oman arvoisensa. Eli tuolla kuvassa nyt on esimerkiksi tuommoinen oranssi täplä, joka on juuri tämä kyseinen kohta on tämän oranssi täplän typen mukainen. Jos me käytetään tätä vyöhykekarttaa, niin silloin AdFarmi laskee keskimääräisen värin kyseiselle alueelle, eli saadaan suurempia ja suurpiirteisemmän kartan. Tätä voidaan käyttää, jos levitetään esimerkiksi manuaalisesti käsin jollain lannoitelevittimellä tai lietteitä, jos halutaan kokeilla, niin voidaan myöskin lietevaunulla ajaa tämän kartan mukaan. Mutta mikäli löytyy automaattinen ohjaus, niin ilman muuta rasterikartta, se on tarkempi. Ja kone hoitaa säädön, niin ei tarvitse olla sormi mukana koko ajan pelissä. Muokkaa napin takaa löytyy myöskin selitykset, mitä kyseinen väri tarkoittaa typen määrässä. Ja jos tuntuu siltä, että haluaa näitä muokata, niin vaihtamalla tuo luku tuohon alaruutuun, niin saadaan jokainen keltainen esimerkiksi 43 kiloon tai muuttamalla niitä lukuja. Toinen mahdollisuus on myöskin maalata kyseistä karttaa, eli valitaan tuolta joku väri, vaikka toi musta, käydään kartalla ja maalataan se kohta mustaksi, joka tarkoittaa nyt sitten, että tähän tulee 0 kiloa lannotetta, joku päiste tai liittymä, missä ei ole kasvustoa. Jos tiedätte paremmin kuin mitä se satelliittikuva tietää. Sitten viedään tämä kartta, eli nyt meillä on jo lannoituskartta. Ja tämä lannoituskartta kertoo, kuinka paljon kyseistä lannotetta, eli aksaania tulee lohkolle, ja tuolla on kilomäärät, tumman sinisessä 2500 ja vaalean sinisessä 74 kiloa lannotetta. Ja tämä vaihtelu sitten menee sen biomassakartan mukaan. Ja nämä kartat voidaan sitten viedä eri tiedostomuotoissa. On iso XML, Yonderille oma, Trimblelle oma ja N-sensorille oma. Ja sitten löytyy tämä shape-faili, eli SHP-faili löytyy tuosta. Tai sitten tämä voi lähettää suoraan kännykkäänkin, mikäli semmoista lannoitelevitintä ei ole, niin saadaan tuo kartta myöskin omaan kännykkään taustalle kertomaan, että missä kohtaa tulee mikäkin määrä. Mutta lataa tiedosto, valitse oikea tiedostomuoto omalle lannoitelevittimelle. Yleensä se on iso XML tai shapefile. Sitten löytyy tosiaan tämä, mistä Anders ja Sannikin puhu, eli tämä PDF. Tuosta painamalla saadaan tämmöinen 3-sivuinen dokumentti, missä näkyy
kuinka paljon typpeä on mennyt mihinkin kohtaan lohkoa, kuinka paljon lannotetta on mennyt mihinkin kohtaan lohkoa, ja sitten toi biomassakartta, minkä perusteella me tehtiin tämä lannotuskartta. Tuolla on keskimääräiset typet ja keskimääräiset ja kokonaislannoitemäärät näkyvissä, eli tämä toimii dokumenttina sitten siitä lannotuksesta. Ja kaikki nämä lannotuskartat tallentuu tänne kyseisen lohkon alle. Eli tuolla on täsmä lannotuskartta ja sitä voidaan käyttää myöhemmin ja sitä voidaan muokata tai poistaa sieltä muistista, mutta ne jää sinne talteen tosiaan. Tämä oli lyhyt ja napakka. Toivottavasti ei tullut liikaa tekstiä, mutta tällä pääsee alkuun. Eli me saadaan rekisteröityä, tehtyä ne lohkot ja sitten tehtyä vielä lannotuskartta ja miten se tallennetaan muistitikulle. Eli se tiedosto tallennetaan muistitikulle ja sen jälkeen tiedoston kanssa mennään sitten lannoitelevittimeen. Kiitos Stefan. Hyvä kertaus kaikki siitä, mitä pitää tehdä AdFarmissa, jotta ollaan saatu levityskartta. Ja seuraavaksi voisin kyllä muistuttaa siitä, että siellä on nyt chatissa ollut ongelmia, ettei pääse kysymyksiä esittämään, niin sinne on lisätty puhelinnumero, niin laittakaa se on mun puhelinnumero, laittakaa siihen toi WhatsAppissa tai tekstiviestillä sit kysymykset, jos ei sitä chatin kautta onnistu, niin saadaan sit sitä kautta kysymykset meille perille ja päästä niitä purkamaan siitä sitten. Hyvä, mut nyt me voitaisiin seuraavaksi katsoa sitten, että miten me viedään se levite tai miten me viedään se ja miten me luetaan sitä eri levittimillä. Hankkijalta Tommi Tervo, morjesta. Mä toimin huoltopäällikkönä hankkijalla ja tulin teille esittelemään tänään Amazonin näyttöä, miten saadaan levityskartat siirrettyä näytölle ja mitä vaatimuksia meillä siinä on. Eli tänään meillä on tässä Amatron 4-näyttö, isobusnäyttö, jolla voidaan ohjata periaatteessa mitä tahansa isobuslevitintä. Ja meillä on itse asiassa isobuslevittimen sähköt tässä mukana, että meillä on ihan täysin realistinen simulaatio tässä nyt kyseessä. Ja mä oon saanut muistitikulla Jaralta levityskartat, niin kokeillaan laittaa ne tänne näytölle. Koneen pitäisi tunnistaa muistitikku automaattisesti, eli se sanoo USB-tikku tunnistettu. Pyyhkästään pyyhkäisyvalikko näkyviin tähän. Kun muistitikku on paikallaan, niin voidaan käyttää esimerkiksi iso XML-tiedostoa tai shape-tiedostoa. Valitaan shape-tiedosto. Ja tänne tulee valikkoon sitten, mitä vielä on vaihtoehtona siellä. Siellä on Kotkaniemi, eli tämä paikka, missä me ollaan. Ja sitten tulee levityskartta. Me voidaan esikatsella karttoja, mitä sinne on ladattu. Valitaan se kartta. Täällä näkyy eri väreillä sitten kilomäärät, mitä on tavoitteena. Tarkastetaan, että meillä on kilot oikein. Meillä on siis niin kuin yksikkö oikein, että on kiloa hehtaarille ja millä tarkkuudella. Saadaan ihan yhden kilon tarkkuudella haettua ne arvot. Ja kun me valitaan se tiedosto, niin sen jälkeen me saadaan se levityskartta näkyviin tänne. Eli eri värit kertoo tietysti, minkä suuruista levitysmäärää haetaan. Jos laitetaan kone liikkeelle, niin kone säätää nyt automaattisesti sitten levitysmäärää. Kun se menee eri värisille lohkoille, niin tulee sitten kilomäärät vaihtuu sen mukaan. Yksinkertaisuudessaan tikku paikalle ja haetaan levityskartta ja ruvetaan levittämään. Toimii kaikissa isobusnäytöissä ja myöskin GPS-switchin kanssa vanhemmissa Amazonin versioissa. Yes, terve kaikille. On Petteri Koskenimi Lantmanen Agrolta ja olen nyt esittelemässä, miten Vukballeen siirretään levityskartat. Eli käytännössä meillä on siihen kolme vaihtoehtoa käytössä. Voi olla isobuslevitin, jolloin käytetään joko traktorin omaa terminaalia tai ulkoisterminaalia, esimerkiksi Trimblea. Tai sitten voi olla
levitin omalla ohjaimella, jota silloin on ajo-opastin käskyttämässä, tai kolmantena vaihtoehtona se, mitä me tänään katsotaan, niin Bukballen oma Navia-ohjelmisto. Ja sinällään niin vaatimuksena ylipäänsä levittimeltä, niin esimerkiksi vaakaa ei vaadita, mutta vaaditaan riittävän kehittynyt ohjaanlaite ja sitten se laite, joka sitä käskyttää, sitä levitintä levittää niiden karttojen mukaan. Ja tosiaan katsotaan nyt tämä, miten tämä Navi-appilla toimii tässä tapauksessa. Eli tänne niin nämä levityskartat siirretään .shp-tiedostona shapefilina. Ja tässä tapauksessa niin ei tarvita muistitikkuja esimerkiksi ollenkaan, vaan nämä voi siirtää suoraan Google Drivein kautta. Eli se tiedosto niin se ladataan etukäteen Google Driveen. Voidaan luoda sinne vaikka kansio nimeltä Bukballe ja sen jälkeen lähdetään tuomaan sitä tänne ohjaanlaitteeseen. Eli valitaan ensin menu ja sieltä SHP Import. Ja tässä on vaihtoehtona voidaan tuoda se tabletin muistista tai cloudista tai Google Drivesta. Ja näistä niin selataan Google Drive-kansioista. Ensimmäisenä löytyy Bukballa ja täältä esimerkkitiedosto eli shapefile-tiedosto, joka on NetFarmilla luotu. Valitaan OK. Ja valitaan tästä Giva. Ja sen jälkeen katsotaan, että siinä on kaikki kunnossa. Voidaan nimetä se uudelleen, jos halutaan, ja otetaan import. Ja sen jälkeen tiedosto on tuotu. Ja sitten voidaan mennä takapakkia alkuun. Otetaan start. Voidaan nimetä pelto, jos halutaan. Voidaan laittaa lannoitetyypiksi vaikka Jaraaksaani. Voidaan laittaa päivämäärä, voidaan laittaa tarkenne, jos ollaan urakoimassa jossain. Ja sitten valitaan application map. Ja täältä katsotaan se oikea tiedosto, mikä me äsken tuotiin. Ja tännehän voi tuoda silloin isomman pinkan tiedostoja kerralla, kun lähtee levittämään. Ja valitaan OK. Ja se on siinä. Sen jälkeen OK. Ja lähdetään pellolle. Ja nyt tätä demomoodissa lähtee sitä näyttämään, miten se pelittää. Hetken se lataa sitä karttaa. Ja demossa lähtee ajelemaan pikkuhiljaa eteenpäin. Ja kun saadaan käännettyä takaisin tuonne uralle, niin voidaan tarkastella, miltä se näyttää se käytännön levitystilassa. Eli Navicomihan on Bluetooth-yhteydessä suoraan siihen sen omaan ohjaanlaitteeseen. Ja käytetään ihan tavalliselta Android-tabletilta tätä ohjelmistoa. Ja levitintä ohjataan muuten niin normaalisti sen levittimen omasta ohjaanlaitteesta, Calibrator Surfista tai Tutsista. Ja tämä ohjaa sekä noita paikkakohtaisia levityskarttoja että lohkoautomatiikkaa, niin molempia. Eli kohtuullisen simppeli vaihtoehto ja ei tarvi silloin mitään ylimääräistä helpolla investoinnilla, niin saadaan aloitettua tällä. Ja se oli aika lailla siinä yksinkertaisuudessaan. Mussalville Agritechiltä terve. Ja meillä on tässä nyt Querlandin Isomatch Tellus terminaali. Näyttö on jaettu kahteen ruutuun ja toisessa yläpuoliskossa näkyy pintaleviti ja alapuoliskossa näkyy tämä ohjaimen karttaohjelmisto. Meillä on täällä kiinni kytkettynä USB-tikku, minne on purettu AdFarmista saatu chip-tiedosto. Karttaohjelmiston oikeasta alanurkasta löytyy kansiopainike, jota painamalla päästetään ohjelman valikkoon. Sieltä yläriviltä keskimmäinen lehtiökuva tuo meille tämän ohjelman tiedot, mistä päästään tiedostot lataamaan ja nähdään kaikki, mitä aiemmin on tehty. Oikean reunan painikkeesta valitaan keskimmäinen, eli tietojen lataus näyttöön. Sen jälkeen täällä on meillä valikko, mistä voidaan valita, mistä tiedosto ladataan. Tässä tapauksessa tuodaan USBstä, jonka jälkeen painetaan vihreää väkästä ja tapahtuu edellisten tehtävien varmuuskopiointi. Kaikki, mitä on siihen mennessä ollut tehtynä. Ja sitten alkaa uusien tehtävätietojen lataus. Niitä oli yksi kappaletta. Hyväksytään se. Suljetaan tämä valikko tästä pois näkyviltä. Ja sitten tästä perustilasta käynnistetään tällä pienellä lehtiökuvalla tehtävien haku ja alimmaisella
painikkeella päästään valitsemaan näyttöön ladattuja tai vanhoja keskeytettyjä tehtäviä, ja se tarjoaa suoraan meille listalta tätä äsken ladattua tehtävää. Ja ruudussa näkyy tehtävän mukana kulkeva peltoraja. Valitaan tehtävä, odotetaan hetki, ruutuun tulee näkyviin, mitä on tehtävän sisältö. Vasemmassa reunassa näkyy asteikko, mistä nähdään suoraan, mitkä on minimi- ja maksimimäärät, mitä voidaan levittää. Ja sen asteikon alapuolella näkyy myös kerroin pikakorjausta varten, jos tarvii muuttaa levitysmäärää isommaksi tai pienemmäksi. Eli tässä sitten meillä näytöllä näkyy yläruudussa myös Kvernlandin levittimen oma näkymä. Ja siellä asetettuna työleveys ja sitten kilot hehtaaria, joka näyttää tällä hetkellä tyhjältä, koska tiedot luetaan täältä alanäytöltä. Jotta tätä karttaa voidaan hyödyntää, niin pitää olla tietenkin isopuslevitin käytössä, koska tämä on täys isopusnäyttö ja toimii myös muiden valmistajien laitteet. Ja samalla näytöllä toimii totta kai myös mitkä tahansa muut Kvernlandin isopuslaitteet. No niin, kiitokset Tommille, Petterille ja Villelle esittelystä. Semmoinen muistutus ehkä, että kysykää vaan lannoitelevittimien edustajilta kysymyksiä, jos tulee mieleen ihan mitä vaan, niin he ovat täällä vielä paikalla, niin vastaavat sitten teille kysymyksiin sitten lopussa myös yhteisesti, niin kysykää vaan rohkeasti nyt, kun on hyvä tilaisuus. Hyvä. Seuraavaksi meillä olisi sitten vielä ohjelmassa, että Stefan vielä jatkaa tota AdFarmin muilla työkaluilla, mitä sieltä löytyy teille viljelijöille, mitä siellä on käytettävissä. Ja sen jälkeen sitten siirrytään vielä kysymyksien puoleen. Kiitos. Kiitos. Kyllä, eli AdFarmissa on tosiaan muitakin ominaisuuksia ja käydään niistä nämä pääominaisuudet läpi. Ja aloitetaan tällä lohkokohtaisella sääennusteella. Ja tämä löytyy tosiaan tuosta keskellä karttaa, on tuo ruutu, missä nähdään heti 3 päivän sääennuste. Ja se on kyseisen lohkon sääennuste ja tämä on IPM:n laatima ennuste, joten se on osoittautunut hyvinkin tarkaksi. Tässä ekalla sivulla näkyy tietenkin nämä sademäärät, tuulet ja niin poispäin. Ja sitten saadaan myöskin tuommoinen ruiskutus- ja lannoitelevityksen suositus liikennemerkki väri. Ja laajennettu ennustenapin takaa saadaan silloin jo paljon enemmän informaatiota. Eli tässä on 5 päivän sääennuste. Täältä löytyy tuulen suunnat, tuulen nopeudet, sademäärät, sateen mahdollisuudet ja säät, mikäli on auringoista ja niin poispäin, ilman lämpötilat ja sitten ilman kosteudet. Ja niin kuin aikaisemmin mainitsin, niin löytyy myöskin tämä niin sanotusti väriskaala, eli tämä punainen väri tarkoittaa, että emme suosittele joko ruiskutusta tai lannoitelevitystä, koska siellä joku raja-arvo menee yli. Siellä voi olla liian kova tuuli tai liian alhainen lämpötila tai liian suuri ilmatilan kosteus, mutta joku näistä kriteereistä ei täyty, jolloin sitten tulee tämä punainen väri. Keltaisessa värissä niin ollaan aika lähellä raja-arvoa, eli voidaan mennä, mutta varoituksen sana vaan siinä. Ja sitten vihreä väri tietenkin, että antaa mennä vaan, että siellä on kaikki sääolosuhteet, on kyseistä toimenpidettä niin varten niin ok. Scrollaamalla näyttöä alaspäin saadaan myöskin tämmöinen lämpötilakaavio, josta nopeasti nähdään tietenkin lämpötilan vaihtelut, kastepisteen vaihtelut ja sitten löytyy tuolla niin kuin maan lämpötila 5 sentin syvyydessä. Tämä on tietenkin ennuste ja arvio, mutta on osoittautunut kyllä hyvinkin hyväksi tiedoksi ja oikeinpitäväksi tiedoksi. Eli sieltä voidaan sitten katsoa ennen kylvökautta, että minkä verran se maan lämpötila on kyseisenä ajankohtana. Alhaalta on vieläkin tuon ennusteen laskenta. Jos haluaa tarkistaa, että mikä on meidän näkemys näille raja-arvoille, niin ne on kirjattu tuonne alas. Toinen vaihtoehto tai seuraava ominaisuus täällä on sitten tämä biomassavertailu. Löytyy
kyseiseltä lohkolta, niin täältä alhaalta oikealta löytyy tämmöinen biomassavertailunappi. Sitä painamalla voidaan saada näytölle kaksi eri valokuvausaikaa, eli saadaan valita yläpalkista toi, mitä kuvia verrataan keskenään. Esimerkiksi jonkun lannoitelevityksen jälkeen voidaan todeta, että kuinka paljon tämä lohko on tasaantunut, tai sitten jonkun sateen tai muun jälkeen, että kuinka paljon sitä biomassaa on kertynyt. Niin tämä on tämmöinen aika kiva ominaisuus. Uutena karttapohjana löytyy nyt sitten typenottokartta. Ja se löytyy tuolta oikealta alhaalta, kun näitä eri karttavaihtoehtoja. Sieltä löytyy esimerkiksi tämä peruskartta ja peltonäkymä. Peltonäkymä on itse asiassa se satelliittikuva, minkä se Sentinel-satelliitti on ottanut, niin sieltä voidaan tarkistaa, että onko siellä pilviä tai muita esteitä. Sitten löytyy NDVI-kartta, jota suosittelen alkukasvukaudelta käytettäväksi. Eli siellä saadaan orasvaiheessa jo jonkinnäköistä värivaihtelua. Mutta tämä optimoitu kartta on sitten sen Jaran algoritmin perusteella laskettu kartta, eli siellä saadaan varsinkin korrenkasvun jälkeen tai korrenkasvuaikana, niin saadaan suuremmat ja kyseisen kasvin erot paremmin näkyviin. Mutta uutena on tosiaan tämä typenottokartta, ja sitä valitsemalla niin saadaan selitys, mitä nämä värit tarkoittaa. Eli siinä on arvio, kuinka paljon kyseinen paikka sisältää typpeä maanpäällisessä kasvustossa. Ja tämä lohko nyt niin näyttää, että toi keskivihreä väri tuolla on 92 kiloa. Eli tämä keskivihreä väri sisältää 92 kiloa typpeä hehtaaria kohden. Sellainen väri. Ja tämä vaihtelu on 10 kilosta tuonne 62 kiloon. Eli siellä se vaihtelu on. Ja voidaan todeta, että hyvin nopeasti tulee 40-60 kilon vaihteluja lohkon sisällä, ja siksi kannattaa lannoittaa, tehdä lisälannoitus näiden karttojen perusteella. Ja tämä pellon keskimääräinen typenotto tänään löytyy myöskin tuolta alhaalta oikealta, ja siinä lukee 92 kiloa. Sillä voidaan vähän niin kuin arvioida, kuinka paljon on jäljellä niistä paukuista, mitä sinne on keväällä laitettu tai lisälannoituksen mukaan laitettu. Eli jos ollaan jo siellä tapissa, eli kaikki ravinteet on käytetty, niin voidaan miettiä, että onkohan siellä vielä varaa vai pitäisikö se lisälannoitus kohtapuolin tehdä. Löytyy siis täältä alhaalta. Viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, on myöskin tämä AdFarm-applikaatio, jota kehitetään koko ajan, ja siellä on erinäisiä toimintoja nyt jo olemassa. Ladatkaa siis AdFarmi omasta sovelluskaupasta ja kirjoitatte vaan hakun AdFarm, sieltä löytyy kyseinen logo ja kyseinen ohjelma, applikaatio. Kirjautukaa samoilla tunnuksilla tähän applikaatioon, kun olette luonut myöskin pöytäkoneella, jolloin saatte omat lohkot suoraan näkyviin tänne listalla. Ja näitä voi myöskin lisätä kännykän kautta, mutta se on aika pientä näpräämistä sitten, että suosittelen, että lisätkää viputiedostosta vaikka noi kaikki lohkot kerralla, ja sitten kännykän varassa sitten vaan tarkistellaan. Valitaan sieltä joku lohko, ja saadaan samat biomassakartat näkyviin. Voidaan scrollata vanhempiakin kuvia, mutta tämä on siis helppo, kun kierretään pellolla, niin voidaan nopeasti katsoa, että missä kohtaa mikäkin lohko on ja missä kasvuvaiheessa ja niin poispäin. Täältä löytyy myöskin alemmas scrollaamalla, niin löytyy tietenkin tämä N-testerin yhdistäminen tähän applikaatioon, eli tämä N-tester Bluetooth vaatii tosiaan tämän applikaation toimijakseen. Sitten sieltä löytyy tämä levityskartan teko, eli voidaan myöskin kännykällä tehdä näitä levityskarttoja, ja voidaan tosiaan käyttää myöskin taustana, kun ja jos halutaan levittää ihan manuaalisesti vanhemmalla lannoitelevittimellä, niin voidaan pitää toi myöskin taustakuvana.
N-testeristä oli jo puhe, eli toimii myöskin vanhemmilla testereillä, mutta tämä Bluetooth-versio, tämä uusin N-testeri, niin on yhdistetty suoraan kännykkään, eli ei tarvitse manuaalisesti siirtää numeroita. Tehdään mittauksia ja saadaan suoraan sitten typpisuositus kyseiselle kasville ja siinä kasvuvaiheessa. Sitten täältä löytyy myöskin valokuvaus, eli kasvuston valokuvauspalvelu, ja se antaa sitten aikaisessa kasvuvaiheessa vehnälle ja ohralle typen oton. Eli me manuaalisesti ollaan lohkolla, mennään kasvuston päälle, otetaan siitä muutama kuva ja saadaan heti tuollainen typen otto kyseiselle kasville. Ja tämä toimii vain alkukasvukaudella, koska meillä pitää olla myöskin maata näkyvissä siitä kuvasta, eli sellainen huomio. Mutta siinä saadaan jo vähän osviittaa, että kuinka paljon typpeä siinä pienessä kasvustossa on. Nämä toiminnot löytyy nyt jo applikaatiosta ja sinne varmaan tulee lisää tulevaisuudessa ja näitä sitten kehitellään siellä. Summa summarum, on tärkeää, että on oikea tuote, oikea määrä, sitten vielä oikea paikka ja oikea aika, jolloin päästään mahdollisimman hyvään lannoitukseen ja lisälannoitukseen. Kiitoksia. Yes. Sitten jatketaan varmaan. Joo, kysymyksillä. Kiitos, Stefan. Niin. Kysymyksiä on tullut kivasti, kiitos niistä. Mä luulen, että aloitetaan kysymyksellä, mitä mä esitän sulle. Aha, no niin. Elikkä, miksi kasvivalikoimassa ei ole sokerijuurikasta? Sokerijuurikasta kehitellään, tai sitä algoritmia kehitellään parasta aikaa. Että meillä nyt on 3 vuoden dataa kohtapuolin taustalla, ja me halutaan nyt tietenkin tarkat luvut, ja kun vuodetkin vaihtelee, niin pitää saada hyvä keskiarvo näille luvuille. Mutta on tulossa, eli sokerijuurikas liitetään kyllä sinne. Ja nämä kokeet ja kalibroinnit on tehty Suomessa SIT:n kanssa yhteistyössä. Hyvä. Sitten kysymys, saako solukokoa muutettua? Kertaatko vielä, mikä oli se solukoko? Joo, tarkoitetaan varmaan juuri levityskartan, eli tällaista yhtä täplää, niin se on 20 kertaa 20 metriä. Ja sitä ei saada tällä hetkellä muutettua, ja lannoitelevityksessä se on tarpeeksi tarkka määrä, varsinkin lisälannoituksille, eli se ei ole ongelma. Sitten osittain ollaan chatissa jo vastattu, mutta voiko kartan tehdä nestemäisillä lannoitteilla? Siellä on ollut kyllä muutamille tuotteille, niin on ollut sellainen valikko, mutta mä en ole varma, että onko se nyt poistettu tällä hetkellä. Vastauksena on laitettu, että voi toki käyttää myös nestemäisen, jos vaan pystyt sitä sopivasti ohjaamaan ajo-opastimella tai traktorilla. Kyllä. Sitten, milloin F-Farm-lisenssi päättyy? Minulla näkyy 2019 ilmakuva, eli varmaan tarkoittaa, että on ollut aikaisempina vuosina käyttänyt ja nyt kun ollaan siirretty tähän vuoteen, niin se ei ole jotenkin ilmakuva päivittynyt. Jaran asiakkaille tämä on AdFarm on täysin ilmainen palvelu, eli pitäisi kyllä näkyä siellä. Pakko mainita, että löytyy Suomesta sellaisia katvealueita. Kun se satelliitti lentää tästä yli 2-3 kertaa viikossa, niin aina syntyy jotain kiiloja. Eli siellä voi hyvinkin olla, jos asuu niin epäonnisesti kyseisellä alueella, niin siellä voi olla sellainen katvealue. Että kannattaa katsoa joku viereinen lohko tai muutaman kilometrin päästä, että onko ohjelmassa vika vai onko juuri tämä katvealue kyseessä. Joo, yes. Kiitos. Sitten chatissa, toimiiko N-tester muilla kasveilla kuin viljalla? Se toimii tällä hetkellä viljoilla, eli siellä on ohra, kaura, vehnä. Sinne lisätään vielä ruis ja ruisvehnä. Joo. Ja niiden pitäisi kyllä varmaan aika nopeasti sinne tulla. Joo, kyllä. Lähiaikoina päivitetään. Ja sitten sinne päivitetään myöskin eri kasvuasteita. Eli saadaan vielä tarkennettu, että onko kyseessä korren kasvun alun vaiheinen lisälannoitus vai esimerkiksi lippulehtivaiheen lisälannoitus. Niin näitäkin tulee. Mutta sieltä ei löydy nyt muita kasveja. Eli siellä on ne viljat pääosin, kyllä.
Sitten, onko tänä vuonna äänestäreitä saatavilla jo, oli kysymys. Niitä on muutama ollut jaossa, ja mikäli kiinnostaa, niin kannattaa laittaa chattiin tai olla yhteydessä meihin asiakkuuspäälliköihin, niin katsotaan, jos niitä vielä löytyisi. Eli niitä on rajattu määrä, ja koitetaan niitä sitten parhaan mukaan sitten asiakkaille antaa käytettäväksi. Kyllä, mutta jos olette kiinnostuneet, ilman muuta lähettäkää yhteystiedot, niin ollaan yhteydessä. Sitten, apua, osaankohan mä esittää kysymyksen. Tää voi tulla, mä en tiedä, onko konepuolikin osaa ehkä vastata, mutta onko lannoitteen levitin valmistajalla tiedossa eri lajeille, lannoite, sulkeessa lannoite, siemenet ynnä muut, tuulen raja-arvot, milloin päästään haluttuun levitystarkkuuteen? Olipa vaikea kysymys. Hyvä kysymys. Joku voisiko Ville, tai tulkaa periaatteessa kaikki tänne, niin otetaan se vielä kerran se kysymys. Sanni, luepa vielä kerran. Eli onko lannoitteen levitin valmistajilla tiedossa eri lajeille? Mihinköhän mä mennään? Niin, eli onko lannoitteen levitin valmistajilla tiedossa eri lajeille, sulkeessa lannoite, siemenet ynnä muut, tuulen raja-arvoja, milloin päästään haluttuun levitystarkkuuteen? Eli tuulen raja-arvoja. Yhtä numeroa on tosi vaikea niin kuin sanoa, koska siihen vaikuttaa niin moni tekijä. Esimerkiksi työleveys, niin sekin jo vaikuttaa itsessään, lohkon olosuhteet. Sitten toisaalta se, että onko se työ pakko tehdä just sillä hetkellä, vai voiko sen tehdä huomenna paremmissa olosuhteissa. Että jos on ihan pakko tehdä silloin, niin siitä voi pikkasen tinkiä. Mutta selkeitä metriin sekunnissa lukemaan, niin en lähtisi antamaan. Että jonkun verran noi kaikki olosuhteet ja sitten levittimen ominaisuudet niin vaikuttaa siihen, että niin kuin kuinka paljon saa tarmoa siitä. Kyllä, samaa mieltä, mutta Amazonin levittimissä voidaan käyttää tuulianturia, jolloin pystytään kompensoimaan sivutuulta, vastatuulta, myötätuulta. Eli muutetaan levityskuviota, koska on selvää, että vastatuuleen lentää huonommin kuin myötätuuleen, niin muutetaan levityskuviota, se tekee sen täysin automaattisesti sitten Amazonin tekemien testien perusteella, että siellä on semmoinen algoritmi, mistä mäkään en tiedä tarkemmin teknisesti, mutta se pystyy korjaamaan levityskuvion tuulella. Okay. Lisävaruste. Kvernlandilla myöskään ei ole antaa mitään valmista arvoa tähän näin, mutta koneen perustekniikka on siinä aika hyvä, että kunhan kuskilla on maltti olemassa, niin homma hoituu. Semmoinen lisäys tähän meidän sääpalikkaan, niin sieltä löytyy tosiaan tämä lannoite-levityssuositus. Ja sieltä oli korkealaatuiset ja matalalaatuiset lannoitteet, eli jos käytetään jotain vähän kevyempää, jotain ureaa tai muuta, niin valitkaa sieltä se matalalaatuinen lannoite, koska ne ei leviä yhtä leveälle, eli sieltä otetaan tosiaan tämä tuuli huomioon ja myöskin kosteus, eli ne voi hyvinkin sulaa sitten. Mutta korkealaatuinen lannoite, niin voidaan käyttää vähän tuulisemmallakin ilmalla. Joo, ja tuohon ehkä vielä lisäksi, tässä mainittiin siemenet myös, niin sehän on tietysti luonnollisesti se, missä täytyy olla kaikista tarkimpana. Ja pienenä niin muistutuksena vielä näiden muiden päälle, että tosiaan niin kuin Bukpallella nelinkertaisella limityksellä, niin se antaa itsessään niin olosuhteista tosi paljon anteeksi lähtökohtaisesti kaikilla levittimillä. Yes. Oliko muita? Joo, otetaan vaikka tuo yli. Pystyykö useampien peruslohkojen tietoja siirtämään muistitikulle ja sieltä Amazonin päätteelle, jotta jokaista levitettävää lohkoa ei tarvitse erikseen siirtää. Aiempina vuosina tämä ei ole onnistunut. Pitäisi onnistua siirtää useampi iso XML-tiedosto yhdellä kertaa. Äskenhän kun muistitikulla siirsin sen tiedostoon, niin siellä oli jo valmiiksi se hankkijalohko, joka sijaitsee Seinäjoelle, että on ainakin täysin kaksi eri lohkoa. Jos näiden kanssa tulee ongelmaa, niin meillä on tuotespesialistitiimi, mihin voi ottaa yhteyttä. Tiedot löytyy hankkijan nettisivuilta, että siellä on useampi kaveri, joka näitä tekee käytännössä, niin tuotespesialisteihin sit yhteyttä, mutta pitäisi onnistua. Kysytään sama kysymys muiltakin. Eli pystyy monta useampia tiedostoja tai useampia lohkoja vastaanottamaan. Kyllä Venlandin ohjain ottaa vastaan kerralla. Joo. Monta. Joo, ja kyllä, että sä tuossa Navi-Lukpallen Navigomissa, mitä äsken katsottiin, ja sitten samoin niin Trimble-puolelta, niin kyllä. Joo, selvä. Hyvä. Sitten oli vielä yksi. Jos on Trimble-ohjaimet käyttämässä Amazonin levitentä, niin käytetäänkö Trimblen muotoa tiedostossa vai tuota muuta?
Siinä käytetään Trimblen muotoa tuossa tapauksessa, kyllä. Ja tuossa on ehkä hyvä myös muistuttaa, että meillä on Datavex Suomen tekninen tuki meidän Trimble-asiakkaita sitten jeesaamassa. Jos näistä tulee jotain ongelmia tai kysymyksiä, niin heihin voi olla yhteydessä. Kyllä. Hyvä. Yes. Mä luulen, että sitten tuli. Mä tarkistan vielä mun puhelimen, ettei siellä ole muita. Chatti toimikin, eli siellä oli varmaan joku laiteongelma ollut. Noniin. Mutta ei näyttäisi olevan muita kysymyksiä sitten tullut. Yes. Kiitos kovasti kaikille. Kiitoksia teille. Kiitos. Ja kiitoksia katsojille. Joo. Kiitos. Ron.